joka on purrut täysiä talouspaperirullaa. Haastatellaan epäiltyjä. Epäilty numero 1. Oletko sinä syyllinen? Teitkö sinä tämän? Älä välttele kuulustelijan katsetta. Puritko sinä näin monen kerroksen läpi? Onko sinulla alibi? En se minä ollut, minä olin nukkumassa. Tietty. Mä ryhkönen palaa rikospaikalle. Katso uhriasi silmiin. Syytetty numero 2. Mitä sinulla on sanottavaa? Missä olit, kun talouspaperirullan kimppuun hyökättiin? Älä välttele totuutta. Olitko se sinä? Hän vaikuttaa kohtalaisen syyttömältä. Syytetty numero 3. Oletko sinä syyllinen? Katso uhria ja kerro, mitä teit sille. Olitko? Syytetty numero 3 osoittaa semmoisia elkeitä, että hän on ehkä tehnyt tätä ennenkin. Otetaan hammasnäyte. Joo. Otetaan hammasnäyte tuohon viereen. Niin, pulen nyt. Pule. Syytetty numero. Musta tuntuu, että tää rikos ratkes kyllä tässä ja... Joo, voit lopettaa sen. No, tosta saadaan hyvä vertailu tuolla. Joo. Tästä saadaan hyvä vertailu hammasnäyte. Katsotaanpas. Tuossa on nyt tämä tuorein. Joo, aika monen kerroksen läpi on pystytty puremaan. Kyllä. Verrataan sitten tähän. Minusta tuntuu, että tämä nyt, niin kuin, tapaus on nyt selvitetty. Hän joutuu nyt vankilaan. Sinne. Ja eväksi. Jaha, täällä on joku valmiiksi tommosissa vankiasussa. Sua ei muuten edes haastateltukaan. Niin, helppari. Elä nyt. Tälle valmiiksi vankila-asuiselle ei voi antaa kohan. Kato, hei, tollo, syytä tyykkönen. Tuomitulle. Hei, hiisi! No touching! Ei se tuu sä pois siitä. Hiisi, tuu sä tänne. Syytetty numero. Oletko sä nyt kakkonen? Mimi! Mimi! Tule! Mimi! Hän on liian tollu rikolliseksi. Ei sitten saa. Hei! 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 Kuules nyt. Nyy. No.